Ja nyt tulee meidän eka YouTube-video, missä me niinku... kaikki kolme ollaan. Ja siis meillä oli tosi paljon jotain riitoja ja muuta, niin siksi ei yhden ihmisen takia, koska hän on vitun vammainen paska. Eli paska. Ja siis sen Brawl Stars nimen vois laittaa tähän. Joo, mutta sen ID-nimen, mutta... Ei me laita tähän, koska niinku sit sille saattaa tulla itkupilli. Niin. Joo, mä en tiedä mikä tää on. Mä oon niin kringe, jotain. Älkää kysykö yhtään. Joo, ja siis tää videon laatu nyt saattaa olla vähän huono. Tää on kuvattu pelkästään puhelimella. Me ei olla siis editoitu tai mitään tätä, niin... Joo, koska ei jaksa editoida tai mitään. Ja meillä ei ole mä oon ihan paska aikaa editoimaan. Mä oon ihan paska editoimaan, niin ihan paskaa. Joo, ja siis voin tunnustaa. Joo, nyt sä voit näyttää meidän hienot TikTok-videot. Laita se WhatsApp-kanava. Muuten laitoin meidän WhatsApp-kanava tähän videon alle. Niin menkää seuraamaan sitä. Meillä oli siis private se... Please. Joo, me tehtiin mun privatilille noin videot. Ne on niin kringeet, me ei haluta. Niin ne on siis TikTokissa, mutta ne on mun privatililla niin sillä. Koska niinku joo. Koska... Okei. Nyt tulee 2. Ekana. Joo, tässä on eka. Laita sitä. Näytä se suudelle. Joo. Tää on niin hieno. Tää on niin hieno. Niin, tää on niin uvo. Mikähän pihla tämä? En mä tiedä. Okei, näytä toinen, koska me tehtiin 2 niitä. Tai no 3, mutta se yksi mä en tiedä, missä se on se, missä mäkin tulin. Me tehtiin joku 1 miljoona videota, mutta niinku, me ei laitettu niitä kaikkia tänne kappaleelle. Tässä on mä ja Jade, koska Siru ei halunnut tulla, koska se jalka sattui. By the way, Sirun noi... Nivel sitä meni paskaksi. Joo. Siitä tulee storytime joskus toista. Ja muuten toi... Joo. Ja Sirulla on kepit ja me tykätään käyttää niitä, koska meillä ei ole jalka murtunut, mutta haluan, että mun jalka murtuu. Haluan. Joo, se on mun unelma mun koko elämässä oikeesti. Ja me nyt kuvataan tän videon ulkona, koska ei mä vaihdan. Ei voitu kuvata tätä sisällä, koska en tiedä miksi. Sata rapise. Pitäisikö me laittaa tähän? Mutta siis käytiin tänne Tokkamannilla. Semmonen ihme, tämmönen ja kolme ja niin. Lisää. En tiedä miksi. Mä laitan sen tohon, tän nimen voisit vaihtaa takaisin. Mä vaihdan yhden tietyn nimen, tai no mä vaihdan, mä näytän sen eka teille. Ennen kuin mä niinku joo. Jep, mut toi... Siru jäppää jotain taas. Siru on jäppä. Ja mäkin jäppään täällä, mä oon jäppä. Joo. Anna mut hiukset. Tää oli kun me menin Tohmanille. Haluaa meille pliida 50 euroa, että me voidaan tehdä striimi. Joo. No en mä tiiä, sillä... Hieno hairstyle. On upea. Saanko puolella, mä haluan olla teletappi. Tee nyt teletappi. Joo, älkää kysyä, mulla on siis noin uikkarit täällä alla, koska olin eilen uimassa. No miksi sulla on ne vieläkin? Se on oh my god. Mä en oo teletappi, vaan toi pikkumyy. Kattokaa, mä oon pikkumyy. Siis tää on niinku niin silleen. Okei, joo. Kattokaa tää tanssi. Tiedättekö tän tanssi, koska silleen... Joo, tässä ei nyt oo soundia, koska ei jaksa editoida. Kukaan ei jaksa editoida. Ei niin. Niinku... Hetkinen. Joo. Onks tää hyvä? Otas. Pihlaa. Onks tää hyvä? Siihen sä voit lisätä jotain emojeitakin sitten. Joo. Nyt on niinku... En mä osaa englantia. Joo. Joo, nyt me mennään tämmöiselle ihme penkille. Niinku... Joo, koska... Miksei... Tää video on oikeasti nyt siis kuvattu pihalla, koska niinku... Joo. Mä en tiedä mitä mä vois jäppää, että tää on oikeasti kuvattu pihalla. Me käpätään ja jäpätään koko ajan. Joo. Ja jos kukaan ihmettelee, me ei niinku matkita ketään siis tällä videolla, me vaan niinku jäpätään tässä randomaseista, niin me ei matkita ketään. Ja me ei haluta matkia niitä vitsin kalonia sisters. Ei. Jossain kohtaa vaikka yhden No siis niinku pääset nimelle tai aikaisemmin tai jotain. ne on hyviä tubettajia, tai sillä. No. Joo, ja TikTokkaajia, mutta niinku... Hyviä tansseja tuolta.
Mä haluan silleen maksakin. Boomerangista, koska mulla ei oo YouTube. Mut joo. Niin. Koska toi lähtee siis huomenna yhteen paikkaan. Joo, mä lähden mökille, niin mä teen varmaan sieltä jotain shorts-videoita, jotain tanssivideoita. Et sen takia niinku huomenna Ei meitä ei näy. Ja sen takia huomenna meidän kanavalle ei tuu meidän 3, Joo. vaan meistä 2 vaan. Joo. Ja sitten mä laitan niinku jotain videoita myös itsestäni, esim. Jotain uintivideoita, koska mä teen semmosia tosi silleen uintivideoita. Ja jos joku haluaa tätä, mitä Fate Dimer tarkoittaa, niin googlatkaa! Se on Norjaa! Fate Dimer! Isänsä kertoo. Joo. Mä tykkään tästä biisistä, mä en tiedä miksi. Tää on hyvä. Oota. Mulla on boomerangia! Haittaa vittu! Älkää ihmetelkää. Me ei tiedetä mitä me taas tehdään täällä, mutta apua. Miksi mun hiha menee koko ajan tohon eteen? Tuolla on niin hieno avaimet. Meidän yhdellä toisella vestikselläkin on tämmönen samanlainen. Joo, eli mulla. Mutta tuolla ei oo ja tolle pitää ostaa. Joo, mä oon saanut sen Espanjasta. Mä laitan Sofialle. Kirjoitetaan vaan Dance 2025 vai pelkkä Dance sitten? Joo. Joo, bebe! Mä en tiedä mitä mä täällä teen. Anteeksi, mä en osaa puhua. Niin tää kamera ei nyt pysy. Niin. Nyt jos tää kaatuu, niin... Joo. Koska mulla ei ole TikTokia. Niin. Koska ton äiti ei ole. Eikä munkaan. Täällä mun äiti antaa mun niinku ladata se, mut siihen pitää... Joo, kaikki syntymäjät. Ja kaikkia niinku, se ei jaksa niitä tehdä, niin siksi mä sitä... Niinku mä en saa julkaista sinne mitään, niin... Tee privaatikäyttäjä. Oho. Mä mennään kaatua tähän puskaan. Se on vammainen huone. Oh my god. Okei, Siru tekee jotain outoa, mutta... Me nyt mennään... Mennään nytkin toiseen vammaan. Ja me mennään nyt johonkin toiseen paikkaan, mutta... Tuolla on Joo. paskapussi. Mä en tiedä, jaksaako kukaan katsoa meidän jäppäystä tässä näin kauan. Jos te rakastatte jäppäilyä, niin kattokaa tää video. Tää on Joo. kestänyt 7 minuuttia. Tulee uusi video, mutta... Moikka!